tervetuloa Juki pelaa -striimiin täältä Suomesta. Mulla on tänään hauskaa sisältöä teille. Erikoistriimi. Ei ole tietokonetta, on kännykkä. Ja tässä on erikoisuutena, että me katsotaan mun kaikki lautapelit, joita mä oon ostanut tänne Lappiin. Mä en ole edes kaikkia näitä itse ehtinyt täällä pelata, enkä edes avannut, mutta mä haastan chattiä ja teitä tunnistamaan kaikki nämä lautapelit. Ja mulla on tässä lautapelejä varmasti, mä en tiedä onko tässä edes kaikki, mutta tässä on varmasti yli 20 peliä. Ehkä yli 30kin lautapeliä. Pelivuori. Ei ole lautapeliaddiktio, vaan lautapelitrauma. Kun lapsuudessa ei ollut mitään muuta kuin se rikkinäinen Monopoli. Se yksi vieteri, minkä mä suoristin. Se oli se ainut lelu, mitä mulla oli. Ja nyt on leluja. Aikuisella miehellä. Tervetuloa Jukin pelinurkkaukseen. Otetaan päällimmäisistä peleistä. Legendaarinen, jo klassikoksikin muodostunut Alias. Tässä pelissä yhdistyy nopeat hoksuttimet, hyvät puhelahet, selittämisen lahet, niin kuin muistatte varmasti Aliaksen. Loistava peli. Kaksi joukkuetta pelaa keskenään vai enemmänkin, missä selitetään sanoja, kortissa näkyviä sanoja, niin kuitenkaan sanomatta sitä sanaa, niin taitaa Alias toimia. Mielestäni aika hauska peli. Tiimalasien vastaan nopeuspeli ja selityspeli. Loistava peli Alias. Sitten klassikkoja. Tää on näköjään vähän ottanut pölyäkin jossain. Se ei ole vielä pelattu, ehkä tänään voisi kokeilla. Scrabble, myöskin sanapeli, jossa pitää laittaa pelikenttään sanoja niin kuin ristikossa. Muodostaa sanoja kirjaimista, mitä sulla on, kirjanlaatoista, mitä sulla on. Myöskin vaatii aika paljon kielellisiä lahjoja, mutta siitä huolimatta tosi hauska peli. Vaikkakin voi olla tosi vaativakin peli, jos säännöt pitää tiukkana erisnimien ja valtioiden nimien ja muiden suhteen. Yksi mun lempipeleistä, mutta tänään tällä reissulla en ole vielä pelannut tätä peliä, tai emme ole vielä pelanneet tätä peliä. Sitten näköjään jostain syystä tässä on nämä klassikot tässä nyt ensimmäisenä. Legendaarinen Trivial Pursuit. Ja tää lienee pikkusen uudempi malli tai versio, että ei ole se vanhin. Ihmettelen, että ei ole tullut slottia Trivial Pursuitista. Eiks vaan? Sehän voisi olla aika hauska peli jotenkin. En tiedä, onko siinä mitään järkeä. Legendaarinen Trivial Pursuitin pelikenttä. Kysymyksiä siis, ja vastaat oikein vastattuasi, liikut eteenpäin ja keräät pisteitä. Legendaarisia kysymyskortteja, muistatteko? Ja sitten jos sä saat oikein sen väriä vastaavan kysymyksen, niin sä siirryt eteenpäin. Heität noppaan siis. Tässä on uusia, mitä mä oon ostanut. Tsuro. Kaikkia näitä pelejä mä en ole pelannut, joten mä en osaa kertoa niistä kaikista. Tsuro on uusi tämmönen nokkeluspeli, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin pelannut. Melko yksinkertaiset säännöt. Kuitenkin pitää rakentaa semmoista polkua. Vähän niin kuin labyrintti, muuttuvassa labyrintissä erilaisista korteista. Ja liikkua sitä polkua pitkin niin, että sä pysyt pelialueelle mahdollisimman pitkään. Polku johtaa tavallaan koko sen pelikentän läpi ulos, niin sit sä oot hävinnyt pelin. Tätä me pelattiin eilen muistaakseni tai toissapäivänä. Tää oli ihan mielenkiintoinen peli. Ne itse pelimerkit on tämmösiä laattoja. Ja näissä laatoissa on polkuja. Ja jokainen polku, jokainen laatta yhdistyy toisiinsa. Ja sitten kun sä liikut sen alueella, sun pitää pysyä itse polulla mahdollisimman pitkään. Ja sit sä meet sitä polkua pitkin aina vuorosi päätyttyä niin pitkälle ja laitat aina yhden kortin pöytään. Mielenkiintoinen, toi oli ihan mielenkiintoinen peli. Tätä me ei pelattu. Tää oli ihan vitsillä, mä ostin tän Huutokauppakeisarin pelin. Mä en jaksanut lukea ohjeita tästä. Mä en ole ihan varma. Osaako chatti sanoa, onko tää hyvä peli? Me skipattiin tää tällä kertaa, koska tässä tuntuu olevan aika paljon kaikennäköisiä sääntöjä, niin me ei jaksittu sitä lähteä vääntämään. Ei ollut siis monimutkainen, mutta ei vaan jotenkin heti vaan kiinnostunut tän pelin idea. Näiden pakettia tuolla Hirvaskankalta matka ympäri Suomea ja kokeile onneasi erilaisissa huutokaupassa. Välillä kauppa kannattaa, mutta toisinaan sattuma heittää kapuloita rattaisiin. Osaatko sinä tunnistaa timantit romusta ja kestävätkö hermosi loppuun asti? Pelialue. Joku tämmönen. I don't know what this is. Okei, tässä on niinku... Mä voisin kuvitella, että tässä arvataan näiden tavaroiden arvoa. No, tässä on esimerkiksi luistimet ja sit siinä lukee 20 euroa. Mä en oikein jaksa lukea näitä sääntöjä. Onkohan hyvä peli?
se voit aina sanoa, että on hyvä, että on huono peli. Vähän vaikuttaa ehkä vähän tekemältä ehdota. To be honest. Tässä oli yksi versio Aliaksesta, mikä tossa jo vilahtikin. Tässä on ymmärtääkseni idea tässä pelissä, että tässä on naisille tarkoitettuja kysymyksiä ja miehille tarkoitettuja kysymyksiä. Ihme, tämmöinen peli muuten saisi olla olemassa, kun miettii, että en tietysti tämmöistä asiaa saa sanoa ääneen, että no on naisten kysymyksiä tai miesten kysymyksiä. Mutta käytännössä yhdessä kortissa oli esimerkiksi selitettävä sana bikinit tai meikkivoide ja miehillä oli rautasaha ja niin edespäin. Ei tietysti oikein voitu tässä kolmeen Pekkaan ihan hirveästi tätä peliä pelata, mutta periaatteessa ihan sama Alias. Ymmärtääkseni ideana taisi olla kysyä naisilta miesten kysymyksiä ja miehiltä naisten kysymyksiä, mutta en ole ihan varma, me ei oikein päästy selvyyteen siitä. Tää on aika hauska. Tää näyttää lasten peliltä ja sitä se tavallaan onkin. Tää on yksin peli, mutta sun pitää niin kun selvittää. Tää on itse asiassa yllättävän hauska. Et jos haluatte tämmösen pelin niin kun itselleen tai lapselle, niin tää on tämmönen aivopähkinä peli, missä sun pitää. Tää oli ilmeisesti aika klassinen peli, klassikko, että monet on pelannut tätä siis kauan sitten jo, että tää ei ole mikään vanha uusi peli. Mut mä en oo koskaan tätä lapsena pelannut. Mut sulla on tämmönen pelikenttä tässä näin, missä on ruuhka, ja sun pitää siirtää näitä autoja. Sun pitää saada toi punainen auto tuolta pois. Sun pitää loogisesti siirtää noita autoja eteen tai taakse, niin kuin pystyyn tai vaakaan, ja sitten ei saa nostaa autoa pois siitä. Ja sulla on semmoinen niin kuin kortti, missä sä otetat lähtöasetelma, missä sulla on ne autot täällä näin. Ja sit sun pitää siirrellä niitä vähän niin kuin Rubikin kuutio, mutta ei tietysti lähelläkään niin vaikea tämä peli. Tää on yllättävän hauska peli. Siis yllättävän hauska peli. Rappakalja. Miten mä en muista yhtään, mitä tässä pelissä tehtiin? Humpuuki, maakareiden suosikki. Rappakalassa tiedon määrällä ei ole merkitystä. Voittoa vievät uskottavat bluffiselitykset. Bluffa kanssa pelaisi sydämesi kylmyydestä hurjilla uskomattomia selityksistä. Parhaat bluffat etenevät vauhdikkaasti pelillä kohti maalia. Tässä pelissä täysi hölynpöly on paras aseesi. Ei tätä pelattu kauheasti. Mut mitä mieltä olette Rappakalista? Monet muistaakseni sanoi, että tosi hauska peli. Mä en oikein muista tätä, oliks tää niin hauska. Tätä me ei pelattu. Me pelattiin jotain huhupuheita. Se on hauskempi. Mä näytän sen kohta. Joo. Tää bluffi-meininki tässä ei oikein iskenyt meihin. Tää on siis tosi monen suosikki. Meille ei jostain syystä löytynyt, silloin kun meillä on enemmän porukkaa, niin tää ei oikein löytänyt silleen paikkaansa tää peli. Mutta monet sanoivat, että ne tykkää tästä näin. Sitten, otetaanko jotain klassikoita? No, tätä klassisempi ei mene olla. Mun on varmaan otettava tää pelilauta esille tästä näin. Kimble. En tiedä kuinka monta kymmentä vuotta vanha peli, mutta musta tuntuu, että lähentelee 40 vuotta. Ja sitten sä syöt tai sä liikut tässä eteenpäin. Itse asiassa en edes muistais, miten tätä pelataan. Jotenkin noita värejä piti sinne laittaa ja jos sä meet toisen yli, niin sä saat syötyä sitä. Jotain tommoista. Ei ehkä nyt ihan meidän iltaan sovi tää peli. Mutta ollaan pelattu siis kyllä yksi rundi. Jokaista peliä siis yksi rundi. Pois lukien muutama noita vähän vaativampia strategiapelejä, mitä me en ole vielä tutustunut niin. Tässä oli uusi peli. Tänne 5 sekuntia. Tää 5 sekuntia on peli, jossa pitää vastata hyvin yksinkertaisiin kysymyksiin 5 sekunnin sisällä. Jossa voi olla vaikka, että sana kerro 3 sanaa, jotka alkavat kirjaimilla KU. Ja sit sun pitää sanoa kuu. Ja sit tulee vittu nyt joo. Mitä hemmetii? Kuinka? Kusi? Kuppa? Noniin. Mut sulla on 5 sekuntia aikaa, niin sä et tajua niitä sanoja, kun se on niin äkänen se. Ja sit siinä on semmonen hemmetin tämmönen spiraalilaskuri siinä. Rehellisesti sanottuna vähän lapsellinen peli, tai ehkä vähän pointless, tiedätte sitten. Et niin, mutta siis, onks tää se juttu? Tää on niin paljon aikaa, kun noi pallot menee alas, niin vastata näihin kysymyksiin. Ei oikein ollut semmonen niin kauhean miellyttävä. Pelattiin yksi peli ja todettiin, että ei oikein kiinnosta. 5 sekuntia. Sitten, klassikko myös. Tässä näin. Paljon vaikeampi peli
mitä mä muistin, että se on. Me suoraan sanottuna vähän väsähdettiin tähän peliin. Jostain syystä tämän pelin looginen päättelykyky oli liikaa meidän viinihuuruiseen illanviettoon. Totta vie, siis tässä on yllättävän hauska tämä idea tässä pelissä, että sä yhtä laattaa siirtämällä aina omalla vuorollasi muistaakseni liikutat ja muutat tätä koko ajan tätä labyrinttiä ja sun pelimerkki pystyy sitten liikkumaan ja sulla on jotakin, mitä sun pitää kerätä tästä, mä en muista tarkalleen miten se meni. Ja sit jos sä liikutat tosta tohon, niin sä saat uuden polun tonne ja niin edespäin. Oli tää ihan hyvä, mutta oli vaan tosi vaikee. En sano, ettei pelin pitäisi ollakaan vaikee, mutta et jostain syystä se ei semmoseen lepposaan chillailuun vanhempien kanssa, niin kaikki näistä peleistä ei oo ollut niin helppoja. Et me ollaan jaksettu keskittyä, että me ollaan otettu sieltä se trivial pursuitti, mikä on vaatinut, mikä hän ei tietysti vaadi mitään muuta kuin mahdollisimman paljon viiniä. Ja nyt on saanut niin kattavan kokemuksen erilaisista lautapeleistä, että mä osaan niin ihan aidosti sanoa, että minkälaista peleistä mä edes pidän. Nyt. Miksi mulla on näitä kaksi? Tässä on helvetin hyvä peli. Visuaalisesti yksinkertainen, mutta siltikin jotenkin herkullinen peli, kun tässä on timantteja ja rubiineja. Peli on siis Diamant, ja tää on kans aika vanha peli muistaakseni. Mutta tää on yllättävän hauska. Tuossa on ideana on mennä syvälle luolastoon ja onnea vastaan ja omaa strategiaa vastaan, niin yrittää päästä mahdollisimman pitkälle ja kerätä sieltä aarteita ja timantteja ja päättää, jatkatko sä syvemmälle ja otat riski, että sä häviät kaiken. Palata takaisin leiriin, jossa palaat yksinään, sä saat kaikki sun timantit, jossa palaat kahden tyypin kesken tai molemmat palaa samaan aikaan sun vastustajista, te jaatte aarteet keskenään, mutta siinä on aina se riski, että tavallaan se, joka jää yksin sinne luolastoon, niin saa kerättyä kaiken. Vähän ontuva selitys, mutta tässä on kuitenkin aika hauska tämän pelin idea. Ja sit totta kai, kun tässä on tämmöisiä aarteita, niin näitä on hauska kerätä. Look at those diamonds. Rich. Ja tää on tavallaan se pelikenttä. Ja sit sä lähdet rakentamaan näistä korteista. Oikeastaan ei kai sillä ole mitään väliä, miten nämä kortit laitetaan, mutta sä kuitenkin satunnaisesti tulee ansa tai sitten sä löydät sieltä, ja tässä on esimerkiksi 7 timanttia. Ja sitten sä päätät, että sä otat ne ja palaat takaisin leiriin ja saat pidettyä ja laitat sen tämmöiseen pieneen arkkuun. Ja onko tässä 5 kierrosta, eli 5 erilaista tunnelin aukkoa. Mutta jos sä päätät jatkaa, niin sä voit saada tämmösiä ansoja, mitä tuossa vilahtikin. Ja jos näitä ansoja tulee 2 kappaletta siihen kenttään, niin kaikki kuolee. Tai ei päästä eteenpäin. Mutta et sä voit taktikoida lähtemällä ajoissa pois ja ottamalla vähän sen timantteja. Tai sä voit taktikoida, että sä pysyt mahdollisimman pitkään. Ja jokaisen pitää kertoa samaan aikaan, jääkö ne luolaan vai lähteekö ne sieltä pois. Yllättävän hauska peli, ihan kolmistaankin pelattuna. Pientä semmoista, 2 se on jo vähän tylsempi peli. Ei mitään varsinaista taitoa vaativa peli, mutta ehkä vaan vähän semmoista onnea ja vähän semmoista strategiaa, että, tai riskinottamista. Voi olla ehkä vähän taktikointiakin, jos sä muistat, kuinka paljon timantteja joku muu on kerännyt, niin sulle ei ehkä kannata lähteä ajoissa pois. Sun ei kannata esimerkiksi riskeerata, että se saa enemmän aarteita kuin sinä. Diamantti. Voin suositella, erittäin hauska peli. Kaikki osaa pelata tätä peliä. Ja mun mielestä tässä on jännä, kiva semmonen Indiana Jones-tunnelma. Voin suositella. Diamant, taas kerran semmonen peli, mistä me tykättiin. Tämä on aivan uskomaton klassikko. Tämä on Laivan upotus, kyllä. Ja tää on vielä se semmonen hyvä, ettei joku tämmönen alkuperäinen salkku. Tää saattaa muuten räjähtää käsiä, mutta mun täytyy olla vähän varovainen tän kanssa. Musta tuntuu, että mä en avaa tätä näin, koska siis ne räjähtää ne osat tähän lattialle. Koska se ei niinku, ne ei pysy niissä lokeroissa, mitä tässä on. Ja mä en viitti kerätä niitä lattialla. Mut käytännössä kuitenkin sulla on laivaupotuksessa tämmönen fyysinen ruutuvihko. Sulla on tässä sun laivat, mitkä sä laitat sinne hetkinen. Oi vittu me ollaan tyhmiä kyllä. Voi vittu, me ollaan kyllä tyhmiä.
Me laitettiin ne laivat tohon noin. Ja pommitettiin tota noin. No, kom sii, kom saa, siinä nyt on mitään väliä kumpaan. Mut me laitettiin laivat tähän näin ja pommitettiin tota. Mut sä nyt voit laittaa kummin päin sen vaan. Mut laivat tulee siis tänne alas, sun omat laivat. Ja sit vihollisen puolella on tismalleen sama näkö pelikenttä. Sen laivat on jossain tässä. Ja sit kun sä sanot, että sä pommitat B9, niin sit vihollinen toisella puolella sanoo osuma tai huti. Ja sit sä laitat valkoisen, jos se on huti, tai punaisen, jos osuu. Yrität siis metsästää nämä 5-6 laivaa sieltä kentältä. Siis niin lapsellinen, mutta niin hauska onnenpeli. Ja kyllähän tässäkin jotain pientä strategiaa voi olla se, että sä voit laittaa vähän poikkeuksellisesti niitä laivoja vaikka tosi lähelle toisiansa tai jotain muuta. Suosittelen ihan tätä klassikkoa Battleshipia. Battleships englanniksi, laivaupotus suomeksi. Osaa vauva ja baari ja kaikki innostuu tästä pelistä, koska tää on niin yksinkertainen. Hauska peli. Pelattiin 2 peliä vai 1 peli. Tässä on versus rappakalja. Tää huhupuheita on aivan mielettömän hauska seurapeli. Tää vaatii pelaajia tietysti enemmän kuin 2. Lyhyesti tässä taisi olla sellainen idea, että jokainen piirtää oman vihkoonsa semmoisen kuvan tämmöisestä niin kuin sanasta. Ja jokainen lisää siihen jotain siihen sanaan. Tää oli vähän niinku rikkinäinen puhelin. Mä en ihan tarkalleen muista sääntöjä. Käytännössä kuitenkin se vitsi tulee siitä, että se punainen tupa ja peruna vaan muuttuu jotkuks aivan vitun oudoksi asiaksi siellä lopussa. Ja sit porukka repeilee, koska niitä sit luetaan, että sana oli apina ja sit se näytetään ihan muuta. Ihan sika hauska peli. Huonosti selitetty ohjeet, mutta siis you get the point. Rikkinäinen puhelin piirtämällä. Piirrä, arvaa. Tosi hauska peli. Ehdottomasti suosittelen hankkimaan tän, jos löytyy vähän enemmän pelaajia kuin 2. Aha, luminen koira tuli. Aivan kuin on lumessa. Aivan on lumessa. Perra, kato tänne. Se vihaa kameraa. Sitten. Piirrä ja arvaa. Vähän niin kuin Pictionary. En muista, oliko tässä joku vähän erilaiset säännöt kuin normaalissa Pictionaryssä, mutta käytännössä kuitenkin siis sana ja sit sä piirrät sen joku vastustaja tai oma tiimi ja sen sitten yrittää arvata sun piirustuksesta. Aika hauskoja pelejä, varsinkin jos on semmoista pientä taiteellisuutta, mutta ei tarvitse olla. Voi piirtää ihan tikkuukkoinkin. Tää on tosi hauska peli. Sitten puhutaan taas klassikoista, mutta aavistuksen erilainen versio. Nyt voisi ensimmäiseksi ajatella, että Monopoly ei voi kiinnostaa ketään, koska näähän on niin kuin siis täysin sama peli joka kerta erikseen. Mutta tämä kyseinen versio on äärettömän hyvin suunniteltu uusinta painos Monopolista pienillä sääntömuutoksilla. Ja tässä on tämmöinen kortin lukija, mihin sä näytät tuohon punavaloon, EAN-koodi, tämmöinen EAN-koodipätkä lainausmerkeissä. Ja sä tavallaan ei tarvitse rahaa tässä, fyysistä rahaa, vaan sä niinku ostat näitä tontteja sillä sun kortillas näyttämällä ensin tonttin korttia ja sitten omaa luottokorttia. Ja sit sä ostat sen. Ja sit tää laite päästää tietysti semmosia huonon laadun hauskoja pieniä kiljahduksia ja torvensoittoa ja muuta. Ja tää on aika nopea temponen peli, mut ei kuitenkaan niin nopea kuin tämä Monopoly Speed, jos ei ollut tavallaan mun mielestä mitään järkeä. Jos sä pääset johonkin sattumaan tai yhteismaahan, niin sun pitää nostaa se kortti, lukea se ja sit näyttää sitä tälle laitteelle sitä korttia. Ja sit jos siellä on joku tämmönen, että vuokra tai tonttisi niin kun asuntojen röyrit ovat tukossa, menetät 100 € jokaisesta omistamasta kiinteistöstä, niin sit sieltä tulee semmoinen joku hassu blub ääni sieltä hommasta. Ja se koko ensimmäisenä tekee konkurssin. Päättää sit koko pelin ja se kello on eniten tontteja ja rahaa voittaa ja tässä ei edes osteta niinku taloja tavallaan, vaan ne tulee automaattisesti ne talot, kun sä pysähdyt siihen kiinteistöön, sinä tai vastustaja. Ja kaikki maksanta tapahtuu sillä kortilla. Tosi hauska, siis uskokaa tai älkää, yllättävän hauska. Mutta suosittelen tätä Monopoly-versiota. Sitten me aletaan olla niinku menossa enemmän tämmöisiin tuntemattomiin peleihin, mistä mä en osaa selittää mitään, mutta te chatti, te voitte. Katan. Ketä teistä tai kuka teistä tietää tämän pelin? Mä valitsin tämän sen takia, koska
Tää oli saanut niin paljon kehuja. Mä ehdin eilen avata tämän pelin ja kasata sen ja en ehtinyt sen enempää lukea. Äärettömän mielenkiintoisen oloinen peli. Äärettömän mielenkiintoisen oloinen peli. Osaatte sitten sanoa mitään Katanista? Tää on yli 20 vuotta vanha lautapeli. Katan pelattavaa loppuiäksi. Katan on sinun ja kumppaneesi löytämän saaren nimi. Olette ensimmäisiä asukkaita. Rakennatte kyliä, sitten teitä. Raaka-aineella käydään kauppaa, kylistä tulee kaupunkeja. Joskus tiiliä on runsaasti, toisinaan malmia. Vilkas kaupankäynti avaa uusia mahdollisuuksia sinulle ja muille. Pian saarella on tungosta ja kilpailu maasta, raaka-aineesta ja vallasta alkaa. Lopussa yksi asia on selvä. Voi olla vain yksi Katanin hallitsija. Mä luin tätä vähän aikaa, tämän sääntöjä. Ei siis ole oikeasti monimutkaista, mutta ei vaan ollut energiaa vaan opiskella niitä. Mutta sulla on tässä niinku raaka-ainekortteja ja sitten sulla on näitä kyliä, joista voi tulla kaupunkeja. Ja sitten sulla on, en ole ihan varma, mikä tää nyt sitten on nimeltään, kehityskortti tai joku vastaava. Mutta tätä suositeltiin tosi paljon verkkokaupassa, kun mä selailin näitä lautapelejä. Tää on siis jo aika vanha lautapeli, Katan. Mut hei, ottakaa Katan nimi talteen ja tutustukaa tähän peliin. Saattaa olla kestos hitti vähän aikuisten, enemmän aikuisten kesken. Jos joku on tietoinen tästä pelistä, kertokaa vähän mielipiteet. Sitten on lisää semmosia pelejä, mitä mä en oo pelannut. Mä näytän niitä pari tässä nyt, pari kolme peräjälkeen. Voitte kertoa ite näistä lisää, mutta tää peli näyttää helvetin upealta, tää kansi. Siis tää näyttää, kun olisi avaamassa jotain uutta Applen neliömuotoista iPadia. Tän pelin nimi on Tokaido. Tervetuloa Tokaidolle, legendaariselle itärannikon reitille Kiotosta Edoon. Täältä alkaa ainutkertainen matka, jonka aikana tutustut tuhansiin ihmeisiin. Varaa riittävästi aikaa, jotta voit ihailla eteesi avautuvia upeita maisemia, majesteettisia vuoria, rauhallista rannikkoa ja laajoja riisipeltoja. Anna luonnon omien taideteosten painoa pysyvästi mieleesi. Nautin matkan varrella tekemistäsi pyhäryksistä, kuumien lähteen rentouttavasta rauhasta sekä lukuisista kulinaristisista erikoisuuksista, jotka hivelevät makuhermojasi. Pakkaa tavaratesi sekaan jännittäviä tuliaisia, niin vaatimattomia kuin hienostuneitakin, ja kohtaa yllättäviä henkilöitä, jotka saattavat muuttaa matkasi kulkua. Varaamalla matkaan runsaasti aikaa pysyt pysymään vapaana ja toimimaan suunnitelmasti, niin että mikään tällä ainutlaatuisella reitillä ei jää sinulta huomaamatta ja voit ottaa kaikki niitä Tokaidon tarjoukset kokemuksessa. Tää mä haluan opiskella tämän säännöt, jos tää on tämmönen visuaalinen peli, niin kuin tää vähän näyttää olevan. Niin voidaan vähän tutustua sen laatikon sisältöön. Me ei tätä pelattu, koska näitä on siinä muutamia pelejä, niin kuin toi Katan ja tää, jotka oli vähän niin kuin alkuunsa pikkusen liian monimutkaisia säännöiltänsä. Me mentiin niin kuin nopeasti nämä lautapelit läpi, mitä mä hankin. Mutta siis tää taidehan on tässä tosi upeana. Tässä on aika paljon niinku, pelikenttä on tän näköinen. Tää näytti vähän monimutkaiselta, me vähän skipattiin se ja otettiin vaan lisää viiniä. Ja sit sulla on tämmösiä pelikortteja tässä näin vaan tosiaan. Mitä tohon sitten tuleekaan? I don't know. Mä vaan arvailen. Mahtavia nää kuvat. Tokaidossa seurausvuorossa on aina pelaaja, jonka matkaaja on kauimpana jäljessä. Pelaaja on siirtää matkansa eteenpäin eli kohti Edoa valitsemisen vapaaseen paikkaan. Hän saa halutessaan ylittää yhden tai useampia vapaita paikkoja. Kun pelaaja on siirtynyt matkaan, hän toteuttaa valitsemansa paikan mukaisen toiminnon. Pelilauta 5 matkaajanappulaa, 5 pistemerkkiä, 5 pelaajan värimerkkiä, 50 kolikkoa, ne oli kolikoita, 10 matkaajakorttia, 12 kuuma lähdekorttia, 60 panoraamakorttia. Mun on pakko katsoa, miltä ne näyttää. Onhan tässä oltava jotain taidetta täällä. Se on tässä. Se toi panoraamakortti. Misoshiru. Ruoka. Nää on tosi pieni nää kortit. Mulla ei ole mikään iso käsi, mutta ne on silti tänne. Katsokaa tätä näin. Nyt näette taikatempun Chris Ramsell tyyliin. On kortti kädessä. Katsokaa, ei mitään tässä kädessä. Kummassa kädessä se on, ja yhtäkkiä se on vaan hävinnyt. Ja jos tulee tosi kylmä talvi tänne, tämä voi heittää vaikka takkaan tämän pelin. Mutta joo, tätä pitäisi opiskella tätä peliä vähän lisää, ja haluankin opiskella, kun vaan jaksan. Kaikki pelit ei ihan ensimmäiseksi herättänyt semmoista intoa opiskella, niin vähän monimutkaisin. Kaunis peli. Tokaido. Sitten on peli, mitä eräs katsojani mainosti olevan
yksi maailman parhaimpia pelejä. En ole myöskään vielä ehtinyt tätä pelata tai tutustua tähän, mutta tämmönen kuin 7 ihmettä, 7 Wonders, tää lienee kyllä olevan myös suomeksi. Kyllä, tästä on suomalainen versio, ainakin verkkokauppa.comissa. En ehtinyt tutustua tähän peliin oikeastaan ollenkaan. En edes tiedä, mitä tässä pitää tehdä, mutta eräs mun kaveri sanoi, että tää on tosi tosi hyvä peli. Johdat yhtä antiikin 7 suurimmasta kaupungista ja kehität sen sotavoimia, tiedettä, kulttuuria ja taloutta. Tuoko rakentamasi ihmisille kunnia vielä seuraavalla vuosituhannella? Peli tarjoaa hauskuutta, taktikointia, tasapainoa ilman turhaa odottelua isollakin porukalla. Sanoisin, että tämä ohjekirja on massiivinen. Massive fucking. Ja haisee ihan koulukirjoilta, kun koulu alkaa kesälomien jälkeen vitutti. Joo, tässä on niinku kaikilla kielillä säännöt. Symboleiden vaikutukset. Tulee vähän Civilization mieleen 7 ihmeestä. On puuta, metallia, malmia, rautaa tai kultaa, alkemiaa, puuvillaa, papyrystä ehkäpä voisin ajatella, että on aikamoinen ohjekirja. Isoin lehdykkä, mitä mä olen nähnyt. Ja visuaalisestihan tää peli on tosi kaunis, niin kuin jo näkee tästä muutenkin, mutta myöskin tämmösiä vähän samantyyppisiä kolikoita. Tässä oli upea korttipakka. Check this out. Nämä on näitä aikakausia. Numero 2, numero 1. Hetkinen, olikohan nämä niitä aikakausia? Ei välttämättä ollut. Ne aikakaudet oli ehkä tässä. Mä en ole ihan varma. Mutta nämä kuvat on mahtavia. Aivan mahtavia. 7 ihmettä, eli voidaan kuvitella, että tätä on ympäri maailmaa, Kiinan muurista, Kreikkaan, Roomaan. Tähän mä tutustun myös tähän peliin, jahka ehdin. Ja sitten sulla on vielä tämmönen pelivihkokin tässä näin. Vaikuttaa aika monimutkaiselta, mutta yleensä nämä pelien säännöt on monimutkaisempia lukea kuin sit, kun lähtee pelaamaan. Me ollaan huomattu se, että sit pelatessa, kun tarkistaa sääntöjä, niin se menee paljon niin kuin helpommin perille. Ehkäpä. Sitten oli tämmösiä vähän tämmösiä lapsellisempia pähkäilypulmapelejä. En oikein innostunut tästä. Sun pitää laittaa peilejä niin kuin portalissa ja sit painaa tosta nappia ja sit kun se valo palaa tuolla, sä saat tämmösen tietyn kortin, missä on lähtöasetelma, mitä sun pitää laittaa näitä joko satunnaisesti tai tietty määrä. Ja sit sun pitää saada se säde menemään tiettyjen kohtien läpi, mitä se neuvoo, että sä laitat. Sit kun sä painat tuota nappia, niin sit se tietysti se lasersäde sitten palaa tuolla punaisessa seinässä. Mutta voi olla aika hauska lapsille, miksei aikuisillekin, tämmösiä pulmapelejä. Vähän niinku se Rush Hour, mut erityyppinen. Mut mitä mä nyt muutaman kentän pelasin, niin en mä tiedä. Ehkä mä joku ilta tässä pelaan niitä kortteja enemmän ja katson, että onko tässä jotain semmoista hauskaa. Sun jossakin tilanteessa pitää ampua 2 sädettä ja heijastaa se 2 eri kohteeseen ja niin edespäin. Kuulosti hauskalta. Ihan helvetin tyhmä peli. Pictionary Air. Ei mitään järkeä. Piirrät ilmaa jotakin hataria kuvia ja muut kattoo näytöltä, mitä sä piirrät. Tai sun televisiossa se. En suosittele. Monopoly Speed. Todella huono peli. Tosi pettymys myöskin. Ei mitään järjen hiventäkään. Jokainen pelaaja pelaa koko ajan. Ei ole vuoroja. Jokainen heittää noppaa. Jokainen ostaa. Ja myy. Ja tekee sen sellaisia juttuja. Ei mitään järkeä tässä pelissä. Ihan siis niinku kidi. Kitty game. Peli päättyy alle 10 minuutissa, eniten rahaa kerännyt voittaa. Ei niinku mitään muuta kuin nopan heittoa ja liikuttamista ruudulla. Ehdottomasti en suosittele. Sitten ehdottoman hyvä peli. Ehdottoman hyvä peli niin slottina kuin lautapelinäkin. Tämä on tosi tosi hauska peli. Suosittelen. Voitte kuvitella, että tämän säännöt on aika selvät. Sulla on semmoinen pieni pelikortti siinä, semmoinen pelilauta. Ja missä sä niinku tavallaan ilmaiset, mitä sä teet, mihin sä haluat vastata, minkä kysymyksen sä vastaat, A, B, C, D. Sä voit käyttää oljenkorsia ja muita hyviä kysymyksiä. Ja totta kai sama jännitys edetä niissä tasoissa. Toimii isolla porukalla paremmin kuin 2 pelattuna totta kai. Tosi hauska. Voisi kuvitella, että ei oo, mutta on ihan niinku... Voisi sanoa, että varmasti muodostuu jopa klassikoksikin tämä peli. Tietysti kysymykset aina menee vanhaksi, mutta tosi hauska. Tosi hyvä peli, haluatko minun ääriksi? En ole kokeillut tätä, Canal Kingia.
Tietääkö joku tämän lautapelin? Osaako tästä kertoa yhtään mitään? Tai onko hyvä vai huono? Tässä oli niin massiivinen pelikenttä. Aivan niin kuin järkyttävän iso. Voisin kuvitella, että peli-ideana on siis navigoida kanaaleja pitkin. Näihin heksagoneihin pitää laittaa maita tai kanaaleja. Niitä pitää rakentaa näistä. Tarroja, mihin pitää varmaan liimata johonkin tuohon kortteen. Reittejä. Ei heti ensimmäiseksi herättänyt mielenkiintoa, kun selasin tätä peliä, mutta voisin tutustua siihen vähän tarkemmin myöhemmin. Tämä on muuten erittäin hyvä aikuispeli. 18 plus. Sitten ehdottoman helvetin siisti peli. Sequence. Yksinkertainen kestohitti. Heti kun tämä päätyy pöytään, niin tästä pelistä tykkää jokainen. Kaikki osaa pelata tätä peliä paremmin ja vähemmän paremmin. Mutta ideana on tehdä vähän niin kuin ristinollassa viiden suora sun pelimerkeillä. Ja jos on vähemmän kuin 3 pelaajaa, niin sun pitää olla 2 5 suoraa. Suosittelen tätä peliä. Tosi tosi hauska. Sulla on tässä tämmönen aika mieletön pelikenttä, joka vähän pelottaa. Mutta käytännössä ideana on siinä se, että sulla on 7 korttia kädessä. Näet ne sun kortit. Sun 7 korttia. Riippuen pelaamäärästä vähemmän kuin 7, 6, 5, 4 ja niin edespäin. Ja myöskin se suoran pituus vaihtelee, muistaakseni. Sä pelaat S-ruutu, niin sä laitat sun pelimerkin siihen kohtaan tätä kenttää. Ja sä yrität saada 5 suoran, vaaka, pysty tai vinottaa. Vastustaja yrittää tehdä samaa. Ja jaskoilla on erikoisominaisuuksia. Yksilmäisellä jaskalla, kun katsoo sivulle, sivuprofiili, sä poistat pelaajamerkin. Ja kaksilmäisellä se on villi, sä voit laittaa oman merkin minne vaan. Ja yllättävän kauan me päästiin tasapeliin tässä 300 pelaamalla. Et me saatiin kaikki yksi suora, mutta sitten lopputila kesken. Ja ei pystytty enää poistamaan muiden pelaajan kortteja, merkkejä, eikä laittaa omia villejä. Niin ei saatu sitä 2 suoraa sinne. Yllättävän hauska peli. Kortti kautta ristinollapeli. Suosittelen Sequence-peliä. Jälleen kerran korkeat pisteet multa tämmöiseksi aika nopeasti omaksuttavaksi peliksi, mitä kaikki osaa pelata. Ja kuitenkin siellä on, sit kun on pelannut eri 2-3 peliä, niin sä alat niinku hoksaamaan, mitä kortteja sun kannattaa säästää ja miettiä eteenpäin. Ja totta kai onni on tässä aika isossa roolissa, kun sulla on 2 pakkaa, missä on 2 setit kortteja, niin tavallaan se on mahdollista voittaa tää peli niin kuin ihan loppuvaiheessakin. Sequence, erittäin hyvä peli. Ja sitten me päästään meidän viimeiseen peliin, josta mä voin kertoa vähän lisää. Ja mun mielestä on itse asiassa yksi mielenkiintoisimmista peleistä. Aika lailla onnenpeli, mutta Afrikan tähti, ja kaikkihan tietää tämän lautapelin. Tämä on varmasti kans 30-40 vuotta vanha peli. Suomalaisen kehittämä peli muistaakseni. Ensimmäisen kerran vuonna 1951 ilmestynyt peliklassikko on tässä näin. Mutta se, mistä tämä peli sai uudestaan lämpöä, on sen uusi lisäosa. Afrikan tähti retkikunnat, ja tätä me pelattiin eilen Mutsin kanssa, opeteltiin tämä peli, ja meni aika pitkä aika pelin valmisteluissa, koska tämä on aika monipuolinen. Ideana on siinä se, että sä tarvitset tuon alkuperäisen Afrikan tähden pelin kartan, oikeastaan se, ja säännöt tavallaan, ja se taitaa riittää, että sulla on alkuperäinen peli, toi läpyskä, sen pelin säännöt, sit vielä noppahan löytyy kaikilta. Ja sitten tämä peli jatkaa sitä, retkikunnat. Ja tää on kyllä semmoinen peli, että voin suositella ehkä ostamaan. Tää on vähän niinku roolipeli tavallaan. Ja tässä on niinku pitkälliset ohjeet, miten pelata. Ja alkuun se on vähän monimutkainen, mutta lyhyesti sanottuna sulla on Afrikan tähden kenttä. Ja tämän pelin mukana tulee uudet aarrelaatat, ne pylpyrät. Mutta niitä ei ole vain yksi kerta, vaan niitä on 2 kertaa. Ja sulla on se alimpana tasolla, sulla on aarteita, rosvoja, hevosenkenkiä ja timantteja sekä Afrikan tähti. Sehän päällimmäiseen tulee taas sitten tämän pelin uusi kerros, jossa on tapahtumakortteja, retkikuntakortteja ja vaaratilannekortteja. Ihan aluksi sä valitset itsellesi retkeilijän, vähän roolipelimaisesti. Sulla on lukuisia erilaisia retkeilijöitä, esimerkiksi pohatta. Ja silloin ominaisuutena omaisuus.
tai retkikunnan kortin omaisuus on sen niin kuin ominaisuus, ja sitten sillä on toinen ominaisuus, joka on passiivinen kyky. Sitten sä nostat yhden retkikuntakortin, joka liittyy tähän sun korttiin. Alkuvalmisteluun sä etit omaisuuskortin täältä jostain joukosta täältä näin. Ja sitten näissä korteissa on tämmösiä symboleita, vähän niin kuin Magic the Gatheringissä. Tuossa on kaksi navigaatiosymbolia. Toisessa kortissa on vaikka yksi varuste, ja toisessa on vaikka joku ase-symboli. Ja ennen kuin sä pääset etsimään Afrikan tähteen, niin sun pitää koota sun retkikunta. Ja se tapahtuu pelaamalla ensiksi normaalisti sitä Afrikan tähteä, heittämällä noppaa, pysähtymällä, avaamalla tapahtumakortteja, maksamalla siitä läpän avaamisesta. Ja sieltä sä saat erilaisia niin kuin tapahtumia, vaaratilanteita tai retkikunta tai tapahtumia. Ja sillä tavalla sä ensin kasaat sun retkikunnan kasaan, sun pitää kolme kutakin symbolia, kolme erilaista, kolmen symbolin setti, 3, 3 ja 3. Ja sit kun sä oot ne saanut, niin sä voit alkaa kääntämään niitä alempia are-nappuloita, mistä voi löytyä se Afrikan tähti. Ja jokaisessa näissä on ominaisuus, mitä sä pidät koko ajan kirjalla. Vähän niin kuin Magic the Gatheringissa korttipeleissä, sulla on paljon erilaisia kortteja pöydässä, sulla on kädessäkin kortteja. Ja ne vaikuttaa sen pelin sääntöihin poikkeuksellisesti. Esimerkiksi plus 1 noppalukuun lisää, saat 100 puntaa enemmän rahaa, kun sä avaat timantin tai myyt sen. Tai saat heittää vaaranoppaa uudestaan ja niin edespäin, niin kun tässä on semmoinen toinen peli tässä päällä. Ja tämä vaati alkuunsa ainakin 1,5 tuntia niin kuin sääntöjen niin kuin opiskelua tavallaan, että sä ymmärsit, miten se peruspeli toimii. Mutta sitten pelatessa sinä voi aina tuosta sääntökirjasta käydä tarkistamassa, että mitä nyt tässä tilanteessa pitää tehdä. Mun mielestä aika hauska juttu, että tässä oli semmoinen niin kuin tämä vaaratilanteet, mitä sun tulee. Tämmöisiä niin kuin voitte kuvitella, sä kohtaat jonkun afrikkalaisen kylän sieltä, niin, mutta se ei tarkoita siis sitä, siellä voi olla vaikka kolera. Ja sitten sä saat siinä vaarakortissa lukea, että mitä sun pitää heittää. Jos et sä saa 5 nopalla noita lukuja, niin sit sä saat tän epäonnen itsellesi. Jos sä taas toisaalta saat nää, niin sä saat ehkä jonkun onnekkaan tapahtuman myös vaaratilanteesta. Ja nää kaikki vaikuttaa sen pelin kulkuun, niin että se on aika, tavallaan se hidastaa Afrikan tähden hyvin yksinkertaista peliä, mikä on käytännössä vaan niinku liikkumista siellä ja vähän arpaonnea, että löydäksä sieltä se Afrikan tähden ennen muita. Niin tää ensiksi sun pitää kerätä retkikunta, valita se retkeilijä ja sen ominaisuudet, pelata näitä vaaratilanteita, pelata näitä tapahtumakortteja. Ja sit kun sun retkikunta on kasassa, sä saat ruveta avaamaan niitä alemmin, mutta sä voit menettää retkikunnasta sen yhden symbolin, jos sä myyt sen tai joudut luopumaan siitä. Ja sun pitää taas uudestaan kerätä se retkikunta kasaan. Ja se peli vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Kuulostaa vähän monimutkaiselta, sitä se aluksi onkin. Hirvittävän hauska idea, että se laajentaa Afrikan tähden sitä tavallaan peruspeliä. Ja se vaatii vielä sen peruspelin kartan sinne alle, joka mun mielestä on aika hauska idea. Voin suositella retkikunnat lisäosaa Afrikan tähteen, koska aika monen Afrikan tähti löytyy. Vähän niin kuin RPG, totta kai hyvin pitkälti onnenpeli, mutta niiden ominaisuuksien jatkuva tarkkailu passiivisten ja aktiivisten kykyjen myymisen, treidaamisen ja kanssakäymisten kanssa tekee siitä tietysti vähän pohtimista, enemmän pohtimista. Vähän niin kuin Magic the Gatheringissäkin, niin sun pitää tietää, mitä sun kortit tekee.